Jaa, pienet vauriot korjataankin sitten tikkaamalla. Otetaan tikki. Sormia polttaa. Eli, näkyyköhän tässä nyt toi vaurio kohta? Tosta tää oli halki pikkusen tää koppa, niin mä sitten vetelin siitä tikillä. Näkyykö, tarkentaako? Ei siinä ollut kuin pien halkema, ei se oikeastaan mitään olisi haetannut, mutta tulihan korjattua nyt toikin. Tää tulee siihen uuteen 90. Sellossa tänään. Täällä tapahtuu kaiken näköistä täällä korjaamolla, jumalauta, täällä tehdään vittu autoremonttia ja mikäs tänään on, joku torstai pyhä on, mutta tästä tuli hyvä. Se on siinä, moro!